Hei kaikille! Hyvää tätä vuotta ja tervetuloa vuoden ensimmäisen videon pariin. Tällä videolla mä luonnollisesti haluan keskustella teidän kanssa siitä, mitä viime vuonna tapahtui K-pop-maailmassa. Jos muistatte, niin mä tein vuosi sitten tämmöisen samantyyppisen videon vuoden 2020 mun suosikki K-pop-kappaleista. Ja nyt on aika sitten kerrata, että mitäs kaikkea hyvää Koreasta tuli vuonna 2021. Jostain syystä mä teen näitä K-pop-videoita tyyliin kerran vuodessa, vaikka mä kuuntelen sitä musiikkia suurin piirtein päivittäin. En tiedä, onko tämä ongelma, mutta joka tapauksessa tässä tulee taas tämä kerran vuoteen K-pop-mielipidepläjäys, olkaa hyvät. Ja kuten silloin vuosi sitten, jolloin mä keskustelin vuoden 2020 suosikkikappaleista, niin tälläkin kertaa olen siis koonnut tämmöisen soittolistan, johon on listannut kaikkia semmoisia K-pop-kappaleita, jotka mua miellytti erityisesti juuri viime vuoden osalta. Siellä on tyyliin joku 44 kappaletta ja me ei tässä videossa todellakaan käydä läpi näitä kaikkia, koska siihen menisi aivan liikaa aikaa, mutta käydään läpi jotain semmosia, jotka on mun mielestä mainitsemisen arvoisia. Mä laitan linkin sekä tähän vuoden 2021 suosikkisoittolistaan että siihen edelliseen 2020 soittolistaan tonne alas videon kuvaukseen. Tämä 2020 soittolista päivittyy myös edelleen, koska mä olen vähän myöhäisherännäinen monien K-pop-kappaleiden osalta ja löydän niin sillä jälkeenpäin nyt jotain semmosia biisejä, jotka ilmestyi pari vuotta sitten ja joista mä nyt tykkäänkin tosi paljon. Pieni disclaimer tähän alkuun. Mä en todellakaan siis, mulla ei ole aikaa seurata ihan koko genren tapahtumia, eli en todellakaan pysty niin kuin, en ole siis nähnyt kaikkia viime vuonna julkaistuja K-pop-musavideojulkaisuja, puhumattakaan siitä, että olisin niinku kokonaisia albumi- tai EP-julkaisuja pystynyt kuuntelemaan läpi. Joten jos joku teidän suosikkiryhmänne, josta te olette aivan niinku fantastisen innoissanne, nyt puuttuu tältä minun videoltani tai siltä mun soittolistaltani, niin älkää loukkaantuko siitä, se on ihan vaan mun ajan puutteesta kiinni. Ja myöskin semmonen disclaimer, mikä pitää edelleen paikkaansa, mikä piti paikkaansa myöskin silloin vuosi sitten, on se, että mä kuuntelen tyyliin 95% pelkästään naisartistien tuotantoa, K-pop-genressä siis. Joten älkää myöskään siitä loukkaantuko, jos joku teidän ihana BTS tai Seventeen tai NCT-ryhmänne ei ole tällä listalla. Pientä edistystä kuitenkin tässä sukupuolijakaummassa on sillä tapahtunut, että jos mulla oli silloin 2020 soittolistalla tyyliin yksi miesartistin julkaisema kappale, jossa sillä videolla puhui, niin tällä videolla puhutaan jopa 2 semmoisesta kappaleesta, joten pikkuhiljaa tää ehkä vähän tasapainottuu tästä. Mutta kaikki alkuhäpinä sikseen, mennään asiaan, koska mulla on paljon mielipiteitä. Mä oon tällä kertaa jaotellut nämä biisit, joista mä haluan puhua tämmöisiin kategorioihin. Ja ensimmäinen kategoria, josta mä haluan puhua, on tämmönen, mihin kuuluu tämmöisiä hyvin niinku synkkäenergisiä, intensiivisiä kappaleita. We'll take it to the
Okei, ensimmäinen biisi, josta haluan teille puhua, on tosiaan tää Lunan PTT. Mä olin aluksi vähän sitä mieltä, että no oikeastaan mä oon edelleenkin sitä mieltä, että tämän biisin heikoin kohta on tuo kertsi. Siis tossa on ihan mahtava toi alku, niin kuin koko alusta asti siihen kertsiin asti toi pitkä nostatus, mikä vaan niin kuin kasvaa intensiteettiä koko ajan. Ja sit se kertsi on vähän semmonen antidrop, että se niin kuin ei ihan niin kuin lunasta niitä lupauksia, mitä se alkupuoli ja säkeistö niin kuin antaa. Mutta kokonaisuutena mun kuulemista Luna-kappaleista toi on kuitenkin niin kuin paras. Mä tykkään siitä, miten vahvasti tää rakentuu perkussioiden ympärille tää biisi, mikä niinku, tää on tietysti paras tapa saada aikaan tämmönen sykettä nostava hypetysbiisi, että lisätään hirveän intensiivisiä perkussioita sinne taustalle. Samoin toi tommonen etninen puhallinsoitin melodia on kiinnostava. En tiedä, onko siinä jotain ongelmallista, mutta se toimii tässä biisissä. Pakko arvostaa myöskin tätä niin kuin koko Lunan taustaa ja tuotantoryhmää siitä, että tämmöiselle 12-jäseniselle ryhmälle saadaan aikaan ylipäätään niin kuin biisejä ja koreografioita, joissa nämä roolit jakaantuu edes suurin piirtein tasaisesti, että jokainen saa olla vuorollaan keskiössä. Ja kaikki nämä niin kuin muodostelmanvaihdokset koreografiassa ja muuten, niin pakko arvostaa sitä. Siirrytään seuraavaan. I'm so cold-blooded, I'm so naughty. 우린 전문가, 넌 돌팔이. Use nobody with nobody. 난 무대 위에서 간 노가리. 겁나 매운 맛으로 잘 나가는 맛집 차렸네. My kimchi so delicious, need a Michelin. That good in your mouth, boy. 그냥 툭툭 버티지 마, boy. Touch your toes, then drop it low. 뒤 돌아보고 튕겨요. 흔들어, spray. 손들아 bang. Mä oon nyt jonkin aikaa seurannut näitä Jessin musavideon julkaisuja ja tykännyt todella kovasti. Tää Coldplay on ehkä mun suosikki tähän mennessä. Musta on tosi kiva katsoa tanssia ja tällä videolla nämä tanssijat on luonnollisesti pääosassa ja Jessi näkyy luultavasti ihan siinä viimeisen, mä en tiedä voiko tässä edes sanoa viimeiseksi kertsiksi, mutta siinä loppupuolella. Mä tykkään Jessin rap-tyylistä tosi paljon, erityisesti tässä biisissä on jotenkin tosi hyviä osuuksia. Hän ei ole ehkä niin kuin maailman mikään nopein räppääjä, että se niin kuin, tavallaan se nopeus ei ole siinä se homma, toisin kuin jollain muilla räppäreillä, ja sekin on ihan niin kuin jees tapa tehdä. Mutta jotenkin se artikulaatio ja se flow siinä Jessin räppäyksessä on todella niin kuin tykkään. Ja se tykkään hänen äänestään myöskin. Joten kiitos. Kiitos tästä Jessi. Ja niin kuin puhuin silloin viime vuonna, niin mitä enemmän mä oon kuunnellut K-popia, niin sitä enemmän mä oon tykännyt tosiaan niin kuin rap-musiikista, jota mä siis aiemmin niin kuin täysin vihasin ja en voinut ymmärtää, että miten voi kukaan tykätä siitä, mutta näin vaan mielipiteet vaihtuu, kun elämänkokemusta tulee vähän lisää. Joten tässä tämän videon ensimmäinen tämmönen rap on siistiä niin kuin osuus.
Mä puhuin viimevuotisella videolla Everglown Ladida-biisistä ja sanoin, että siinä musavideossa on Matrixia ja semmoista 80-luvun glitter-diskoa. Tässä First-kappaleessa on ehdottomasti supersankari-elokuva fiilistä, siis mulle tulee aivan ehdottomasti mieleen tästä kaikki Marvel-rainat. Ihan lähtien niin kuin siitä, että okei, intensiivinen kappale, mutta sitten tuossa musiikkivideossa on käytetty tosi paljon tämmöisiä ulkokuvauspaikkoja, missä on paljon tilaa ympärillä, mistä pidän kovasti, koska aika usein K-pop-musavideoissa käytetään pelkästään studiolavasteita ja siinä tulee jotenkin semmoinen paljon suljetumpi fiilis. Mutta tää on vähän erilainen video ja ihan noita niin kuin erikoistehosteita myöten tässä on just sitä semmoista supersankari-elokuva-fiilistä. Sen sijaan, mistä mä en pidä tuossa musavideossa, on se, että toi on about kaoottisinta kameratyöskentelyä, mitä mä oon vähän aikaa nähnyt. Siis tuossa meidän niin katsojallakin tuolla liikepohjanvointia, koska kamera tärisee ja niin kuin editointityyli on tosi semmoista hätästä. Tai niin kuin, ei nyt ehkä hätästä sillä huonolla tavalla, mutta siitä on tarkoituksella tehty semmoista tosi, niin kuin, että niin kuin otos vaihtuu ihan niin kuin tuhottoman nopeassa tahdissa, joten se on vähän semmoista niin kuin, disorientoivaa. Mutta kaoottisuudesta puheen ollen, seuraava kategoria, josta mä haluan puhua, on tämmöiset kaoottiset suosikit. Eli siis biisit, joissa tapahtuu koko ajan ihan kauheasti ja ensikuulemalta niin kuin missään ei ole mitään järkeä, mutta lopulta kaiken niin kuin häsellyksen keskeltä paljastuukin oikein toimivia kappaleita. Aika monistakin itse asiassa uusista ryhmistä, joihin mä oon tänä vuonna tutustunut ja mä tykkään heistä siis ihan hirveästi ne biisit, mitä mä oon heitä kuullut. Tää Rabadum on siis ihan mahtava biisi, mutta tää vaatii kärsivällisyyttä, koska tää ei todellakaan avaudu ensimmäisellä eikä toisellakaan kuuntelukerralla. Mä olin aluksi silleen, mitä helvettiä tässä nyt oikeesti tapahtuu, että tää on ihan sekasotku. Tässä on monta osaa, jotka toistuu välillä ihan odottamattomissa kohdissa ja vaikuttaa aluksi täysin toisistaan irrallisilta, mutta lopulta ne nivoutuu yhteen tämmöiseksi todella hauskaksi ja energiseksi kappaleeksi. Tykkään siis kovasti ja tää on myöskin semmonen korvamato, mikä niin kuin soi päässä eikä maksa vuokraa siellä asumisesta. Kaikista maailman instrumenteista tässä on käytetty nokkahuilua biisin tämmöisenä kikkana ja ihmisenä, joka käytti 9 vuotta lapsuudestani nokkahuilusoittoa opiskelijana, niin mä en oikein tiedä, että pitäisikö mun itkeä vai nauraa tälle asialle, mutta tämäkin on nyt nähty. Kyllä mä puhun Everglowsta 2 kertaa tällä videolla ja te voitte olla vihaisia siitä. Jos First muistutti supersankari-elokuvista, niin Pirate muistuttaa Skifi-elokuvista ja minähän tykkään semmoisesta. Tääkin oli ensikuuntelulla aluksi tosi sekava, enkä mä edes pitänyt tästä niin kuin ensimmäisen kuuntelun perusteella. Mä ajattelin, että okei, ei tarvitse kuunnella uudestaan, tää oli sen verran huono. Mutta sitten mä kuuntelin kuitenkin ja mä olisin, että mitä helvettiä, tää on taas ihan mahtava kappale. Elikkä mieli muuttui taas tällainen tuuliviirimäisesti. Siis tässä on niinku taas avaruusmerirosvoja, tässä on moottoripyöriä, tässä on jousia ja miekkoja ja tyttövoimaa julistavat sanotukset ja vähän sitä myöskin sitä glitteriä, mitä oli siellä Ladidaassa, joten kiitos, tämä on oikein hieno sekamelska kaikkea mahtavuutta. Ping pong.
Tässä on älyttömän värikäs ja mielikuvituksellinen video, joka näyttää Everglow Firstin tapaan siltä, että kuvaajalla oli vähän liikaa kofeiinia elimistössä tämän kuvaamisen aikana. Tämä biisi on yksi niitä pop-kappaleita, jotka on ärsyttäviä ja tarttuvia ja ärsyttävän tarttuvia. Ei siis välttämättä mikään suuri mestariteos musiikillisesti, mutta siinä on semmoisia kohteita, joista mä ihan oikeasti tykkään. Ja tosiaan tämäkin on myöskin soinut minun päässäni useita viikkoja. Siis ihan hirveästi täytyy kunnioittaa sitä, että Hyuna ja Dawn pystyy olemaan näin outoja ja esiintymään parina julkisesti tällä tavalla. Ja niin kauan kun ne pysyy yhdessä, niin mulla on jonkinlaista uskoa tähän K-pop-teollisuuden inhimillisyyteen, joten niin kun ihan vaan tästä syystä tämä kappale pitää nostaa esille tällä videolla. Ihanaa, tykkään. Seuraava kategoria onkin sitten tunnelmaltaan hyvin erilainen, koska mulla on muutama surullinen kappale, mistä mä haluan teidän kanssanne keskustella. 아프도록 설레며 울고 웃었던 고마웠었던 놓지 말자던 때론 다투고자 못 이룬 수많은 밤 한없이 행복해 웃음 지었던 Where we now 널 만나 몇 번의 계절을 지나 그 어딘가 헤매고 있는 게 아닐까 Where we now Where we now Where we now 기나긴 여행중 어느 날 Talking about where we going. Tää on todella kaunis, hidas kappale ja myöskin kauniisti kuvattu musiikkivideo. Ja se, että minkä takia mä puhun paljon näistä musiikkivideoista, johtuu just siitä, että K-popissa visuaalisuus on niin iso osa sitä musiikin tekemisen tapaa. Mutta tässä on myöskin ihan siis kaunis biisi. Tosi hyvä kappalerakenne. Se ei niin kuin sillä laahaa ja synkistele koko ajan, vaan esimerkiksi tää Moonbyulin rap-osuus tokassa säkeistössä tuo semmoista niin kuin ryhtiä tähän biisiin, mistä tykkään erittäin paljon, koska se tavallaan niin kuin balladien ongelma voi olla nimenomaan just se, että siinä vaan niin kuin mennään samalla semmoisella laahaavalla surullisella sapunalla koko biisin ajan, ja eikä tule riittävästi semmoista vaihtelevuutta, mikä pitäisi sen biisin mielenkiintoisena, mutta tässä ei ole sitä ongelmaa. I can make you love me when I'm not it. I can make you love me when I'm not it. I can make you love me when I'm not it. 사랑하지 않는 너를 사랑한 걸까? 너 멀리서 바라보는 별 같아 변치 않아 난 널 미련하니까 I can't make you love me. My whole reason forever. I can make you love me when I'm I can make you. Tää on lyhyt kappale, yksinkertainen, mutta tosi ihana. Se on varmasti omanlaisen taitolaji säveltää ja sanottaa semmoisia kappaleita, joissa niin kun ei ole hirveästi elementtejä, mutta ne elementit, mitkä siinä on, niin toimii tosi hyvin. Molempien laulajien ääntä on tosi mukava kuunnella ja ne äänet sopii hyvin yhteen. Aika samantyylisiä niin kuin laulusuorituksia tässä kappaleessa ja tosi niin kuin tunteikkaita laulusuorituksia. Että tää on niin kuin varmaan se tämän vuoden nyyhkybiisi mun mielestä.
Tää on ehkä tämmönen niin kuin menevämpi, vähän niin kuin säihkyvän kuulonen biisi mun mielestä, mutta mun mielestä myöskin hyvin kaihoisa, joten se kuuluu tähän surullisten biisien luokkaan. Mä tykkään näistä jäsenten lauluäänistä ja tämän kappaleen melodioista. Ja tässä on aika paljon semmoista samaa kasarifiilistä, mistä mä puhuin viime vuoden videolla, missä monessakin kappaleessa oli selkeästi semmoista kasaridisko-vibaa. Tässä on vähän jotain samanlaista mun mielestä. Seuraava kategoria onkin sitten mielenkiintoinen, koska siihen sisältyy tämmöisiä massasta poikkeavia kappaleita, eli jotain erilaista. 누가 뭐라든 my way to me on my face fit 없이 뱉은 말은 no oh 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 유리가면 속에 미소 가려두려 세운 배우마저 lost oh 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 Hey you 네 멋대로 분해해낸 난 Hey you 입맛대로 불어대는 말 혀끝으로 이리저리 you don't get it do you never get the keys to my life 더 참신하게 상상력 좀 발휘해봐 네가 쳤던 푸른 손을 부숴대 난 Tässä on mun mielestä ehdottomasti vuoden omalaatuisin ja kiinnostavin kappale. Hyvin semmonen pelkistetty instrumentaali, joka rakentuu periaatteessa pianomelodian ja perkussioiden sekä tämän teeminin erilaisia vokaalityylejä sisältävän laulun varaan. Eli tässäkin on niin kuin aika vähän elementtejä, mutta niitä on yhdistelty tosi mielenkiintoisesti. Mun mielestä on tosi ihanaa, kun artistit ja biisintekijät kokeilee uutta ja innovoi ja kehittyy ja kurottelee niin sanotusti laatikon ulkopuolelle. Että niin kuin tällaistakaan biisiä en tavallaan tällaista on vaikea kuvitella, jos kuuntelee popmusiikkia, että tällaisia biisejäkin tehdään, tiedätkö? Vaikea selittää, mutta siis tää oli tosi yllättävä, kun tää tuli, ja tää on siis todellakin no kaikki tällä videolla on mun suosikkikappaleita viime vuodelta, mutta tää on siellä ihan kärkipäässä ehdottomasti. Tässä kappaleessa ja musiikkivideossa rehellisesti sanoen suurin huomiohan tässä kiinnittyy tähän visuaaliseen ja sanotukselliseen teemaan, joka on selkeästi uskaliaampi nimenomaan seksuaalisesti kuin tyyliin 99% kaikista muusta K-pop-tuotannosta, jonka mä oon nähnyt. Mutta toisaalta Sunmi on kuitenkin kohta jo 30 ja tehnyt pitkään uraa, joten tämä konsepti tuntuu tosi semmoiselta luonnolliselta eikä niinkään mitenkään huomionhakuiselta, että tässä on menty jotenkin seksi edellä tavallaan pelkästään sen gimmick-arvon takia. Ja käsittääkseni Sunmi kuitenkin osallistuu tosi paljon omien kappaleittensa sävellysprosessiin, joten siinäkin mielessä tämä on hyvin semmoinen orgaaninen suunta, mihin hän voi kehittyä. Ja tosiaan, kun nyt mainitsin tuon orgaanisuuden, niin tässä kappaleessa on myös tämä orgaanisempi ja retrompi ja vähemmän ehkä semmoinen trendien perässä juokseva tuntu instrumenttien osalta, että siinä on paljon semmoista mä en aina haluaisi heittää sitä kasarivertausta, mutta joku semmoinen menneiden vuosikymmenten fiilis tuossa instrumentaali
osuudessa, että siellä on tosiaan ihan niinku sähkökitaraa ja semmosia niinku kaiutusefektejä, mitkä kuulostaa vähän semmoiselta, että okei, tätä on kuultu joskus joitakin vuosikymmeniä sitten, eikä niinkään sille, että tämä on nyt aivan uutta ja elektronista ja säihkyvää. Ja tääkin niinku, sekä biisinä että erityisesti myöskin niinku musiikkivideona on erilainen kuin monet mitä K-pop-kappaleet, mitä muuten tulee kuulutettua. 눈을 떠마주한 darkness 속에 헤매이는 너 밟아둔 척봐도 now it's time to late 이 시간을 지나버린다 틱톡 내 춤 속에 갇혀버린 너 Locked in 내가 속아줄게 이걸 말한 거야 Break up game it's over go away 천사 같은 속삭임 뒤이어진 밤 metalliriffejä ja huutovokaleita K-pop-kappaleessa. Sign me up oikeesti. Siis tää on ensimmäinen mun kuulema K-pop-kappale, jossa on ihan oikeita metallivaikutteita. Yleensähän ihmiset puhuu, jos puhutaan niinku enemmän semmoista rock-tyylisemmästä K-popista, niin ihmiset nostaa esiin Dreamcatcherin, josta myöskin minä tykkään. Mutta mun mielestä Dreamcatcher on niinku ehkä enintään rockia ja yleensä pop-rockia, mutta tää on ihan oikea niinku metalli K-pop-kappale, jos silleen nyt voi sanoa. Että itse mä vertaisin tätä kappaletta niin kuin Dreamcatcherin sijaan esimerkiksi Baby Metalliin, joka tosiaan ei ole K-popia, vaan japanilaista musiikkia, mutta heillä on hyvin samanlainen tyyli yhdistää metallia ja sitten konemusiikkivaikutteita ja korkeita nuoria naisvokaaleja, joten Baby Metal olisi mun, niin kuin, se oli mun ensimmäinen niin kuin assosiaatio, mikä tästä biisistä tuli mieleen. Ja tää on myöskin hyvä biisi, että tässä ei ole myöskään niinku otettu noita metalliriffejä ja huutoa mukaan vaan sillä, että kuunnelkaa jotain ihan uutta ja ihmeellistä K-popissa, vaan että niinku tää biisi on rakennettu oikeasti myöskin hyvin. 아무도 몰라 우리 사이 몰라 우리 사이 더 감각의 휩싸이 너와 나는 점점 서로의 시간에 넘어오잖아 두 눈을 감을 때 내게 보여진 동안에 Just right by my side Tässä kappaleessa on ihan selkeitä jazz-vaikutteita, joista mä tykkään todella paljon. Mä mainitsinkin viime vuoden videolla siitä, että tykkään esimerkiksi Mamamoon tuotannossa siitä, että miten heidän alkuvaiheen biiseissään oli tosi paljon jazz-vaikutteita. Ja samasta tykkään myöskin tässä kappaleessa. Unbinin ääni on tosi korkea ja hyvin myöskin niinku persoonallisen kuuloinen, varsinkin tuossa niinku kertsiä edeltävässä osiossa. Tässä videossa on myöskin tämmöistä ihanaa säikettä ja glamouria, josta myöskin tykkään. Olen ehkä joku uudesti syntynyt harakka, koska aina kun joku asia kimaltaa, niin mä oon silleen, että serotoniinia. 미로기란 이름을 가지고 했나 난 그네 아무 말 없이 나를 따라와줘 네 맘은 뱀뱀 머리부터 발끝까지 빛이 나 서서히 퍼져가 정신을 잃게 해 너 부정할 수 없는 진실 Baby purple kiss on the detail 너라 빛에 물든 세상이 중독시킨 내가 fall in love You better know 벗어날 수 없어 on the top 더 빛나는 곳을 찾아 Mainitsin aikaisemmin, että Tribe oli yksi semmosia viime vuonna debytoineita uusia ryhmiä, joista kovasti tykkään. Ja Purple Kiss on aivan ehdottomasti myöskin toinen samanlainen ryhmä. Hekin debytoi siis viime vuonna.
Nimenomaan tällä Ponzona-kappaleella, en ole varma lausuiko sen oikein, mutta siis tosi vahva ja kypsä debyyttibiisi, tosi hyvä osuus tämän ryhmän kyvyistä laulajina ja esiintyjinä, siis tosi karismaattisia tuolla videolla. He ovat kaikki vaikka hyvin nuoria, eivätkä ole olleet tässä niin kuin hommassa kovin pitkään, ja siis tosi hyviä laulajia kaikki. Tämä kappale on ehkä tämän vuoden mun suosikki näistä uusista tuttavuuksista. Ja seuraan kyllä heidän urakehitystään tiivisti ja toivon pitkää uraa heille. Tämä ensimmäinen kappale ja myöskin pari sen jälkeen viime vuonna julkaistua kappaletta on tosi vahvoja ja niin kuin lupaa oikein hyvää heidän uralleen. Seuraavaksi mä voisinkin esitellä teille 2 semmoista kappaletta, jotka mä nostan viime vuoden parhaaksi K-pop-kappaleeksi mun omissa henkilökohtaisissa kirjoissani. Ja ne on parhaita kappaleita ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että ne saa mut aina hyvälle tuulelle ja myöskin siksi, että ne on oikeasti siis hyvää musiikkia. Aikaisemmin mainitsin siitä, että nämä tämmöiset vähän erityyppiset kappaleet, joista juuri äsken keskustelin, niin monet niistä on myöskin ihan mun suosikkeja, ihan siitä johtuen, että ne on niin erilaisia ja silti niin hyvin tehtyjä kappaleita. Nämä 2 seuraavaa on ehkä semmoisia perinteisempiä K-pop ja ylipäätään pop-kappaleita, mutta ne on rakennettu vaan tosi toimivasti ja ne on vaan niin hyväntuulisia, että niistä ei voi olla tykkäämättä. Joten aloitetaan nyt vaikka miehistä tällä kertaa. 그대가 저기 빛나는 별이라면 고개를 들고 있었지만 그대 위치마다 손을 예상밖에 her 그대와 나 I'm miss 믿을 수 없어도 나는 향해 아틀란티스 왜 under the water 가늠할 수 없는 심해와의 kiss 나를 입술어 가 말하고 deep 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 깊어진 your ocean 짙어진 emotion 말하고 deep deep 바람 속에 내 온몸을 맡긴 채 너를 향해 yeah, yeah, yeah. 눈앞에 널 만나 드디어 발견해 Tässä on niin monta hyvää asiaa, jotka toimii hyvin yhdessä. Mä en edes tiedä oikein, mistä mun pitäisi aloittaa. Ensinnäkin kekseliäs kertosäemelodia, jossa on vieläpä stemmalaulantaa, molemmat asioita, joista pidän kovasti. Ryhmän jäsenten ihanat vahvat lauluäänet, kaikki on siis hyviä laulajia, jopa tää niin sanottu räppääjä jäsen tässä. Ja puhutaanko sitä rap-osuudesta, koska se iskee jotenkin tosi luja, ihan mahtava. Ja siis tosi sopiva sekoitus tämmöiseltä niin kuin orgaaniselta ja sitten taas elektroniselta kuulostavia instrumentteja. Biisi alkaa ja päättyy sähkökitaraan ja nojaa näihin laulumelodioihin, mutta siellä on myös tämmöisiä koneohjelmoituja ääniä mukana. Eli erittäin hyvä tasapaino mielestäni. Ja ehdottomasti plussaa näistä sanotuksista, jotka on tulkittavissa erittäin kaksimielisesti. We love that in this house. Myöskin jos ikinä voi käyttää sitä Duality of Man meemiä, niin Teemin on se meemi niin kuin elävänä ja hengittävänä ihmisenä. Tuo oli siis toinen mun tämän vuoden 2 suosikkikappaleesta, ja jos äskeinen oli miesryhmän esittämä, niin tämä toinen suosikkikappaleeni on sitten luonnollisesti naisryhmän esittämä, koska joku tasa-arvo pitää olla. Boy, wanna keep it cool, but I know every time you move, got me frozen. I get so shy, it's obvious. Yeah, catching feels like butterflies. If I say what's on my mind, would I hit bullseye? Dude, I'm ready, aim and fire. Baby, I feel like Cupid's on life, yeah, tonight. Yeah, tonight. If your heart beats, so stay with them, you know. Attraction
kuten äsken jo sanoinkin, niin mä rakastan hyviä kertsimelodioita ja tässäkin on sellainen. Onko tästä ehkä jopa Feel Specialin haastajaksi parhaana Twice-biisinä? Ehkä. Ainakin ne on hyvin samalla tasolla. Tosiaan ensimmäinen kokonaan englanninkielinen biisi Twiceilta. Nämä sanat on itse asiassa aika hauskat ja ne on mun mielestä hyvin tehty, joten ei mikään niin kuin semmonen omituinen käännöshukkasten täyttämä biisi kuitenkaan ole kyseessä. Chaeyoung on noussut tänä vuonna jotenkin yhdeksi mun suosikki Twice-jäseneksi Jihon ja Jonghyunin rinnalle, ja hänellä on mun mielestä ehkä nokkelimmat osuudet tässä biisissä, joten tykkään erityisesti siitä. Ja ei siinä oikeastaan ole mitään muuta, siis tästä vaan tulee tosi hyvä mieli tästä kappaleesta. Tää on hauska. Tää on, jos osaisin laulaa korkealta, niin laulaisin mukana, mutta tää on vähän liian korkea biisi laulettavaksi mukana mulle. Yksinkertaisesti vaan ihan loistava biisi. Sitten mulla on myös muita semmosia lyhyesti mainitsemisen arvoisia kappaleita, joista en ehdi tällä videolla puhua sen enempää, mutta tässä kuitenkin lista semmoista, mitä myös kannattaa katsoa ja kuunnella. Excuse me, excuse you. Top notch, 성적은 누수. Queen of this shit, 한수 넘어 투수 던져 내 꿈, Soul City home run. 날카로운 makeup, 모두는 논전. 태도는 차갑게 마음은 hot on shine. She elder, she alpha, 본전. 나 core. Tässä oli siis jokseenkin lyhyehkösti mun mielipiteitä viime vuoden K-pop-kappaleista. Ja syy myöskin sille, että miksi mä haluan puhua nimenomaan mun suosikkikappaleista on se, että netti on täynnä ihan riittävästi jo kaikkea negatiivisuutta ja haukkumista, joten en halua harrastaa sitä enempää kuin on pakko. Enkä mä muutenkaan niin kun tykkää oikeastaan niin kun analysoida semmosia kappaleita, joista mä en oikeasti tykkää. Siis se on mun mielestä vaan ajan hukkaa, joten sellaista ei kannata tulla etsimään täältä kanavalta. Tosiaankin kaikki nämä tällä videolla on mainitut kappaleet on julkisella soittolistalla, joka löytyy mun kanavalta. Siellä on siis montakin muutakin kappaletta, joista kaikista olen siis tykännyt viime vuotisista 2021 kappaleista. Se on myöskin semmoinen soittolista, mikä päivittyy jatkuvasti, eli jos tänä vuonna tai tulevaisuudessa tulee vielä vasta jotakin semmoisia kappaleita, jotka on ilmestynyt viime vuonna ja joista pidän, niin minä lisään ne sinne listalle, samoin kuin tämän 2020 soittolista kanssa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin anna peukku ja kerro, jos haluat tämmöisiä K-pop höpöttelyvideoita lisääkin. Mielelläni niitä teen toki, koska
tosiaan K-pop on yksi niistä genreistä, joita kuuntelen niin kuin eniten, mutta jostain syystä tällä kanavalla sen aiheen ympärille en ole hirveästi luonut vielä sisältöä. Sen lisäksi, että mä kerran vuodessa höpöttelen K-popista tälle kanavalle, niin mä myös kirjoitan musiikista, joskin aivan eri genrestä, nimittäin raskaasta musiikista. Teen siis levyarvosteluita ja muitakin tekstejä silloin tällöin Kaos-nimiselle sivustolle suomeksi. Jätän senkin linkin tonne alas, jos haluatte käydä sieltä kurkkaamassa. Musta tuntuu, että mä oon huomattavasti parempi kirjoittamaan musiikista kuin puhumaan musiikista. Tämänkin videon mä kuvasin hyvin pitkälti tämmöisten niin kuin ensimmäisten ottojen kautta, eli en ruvennut hirveästi hiomaan omia sanomisiani. Toki mulla oli täällä muistiinpano, että mitä mä haluan teille kertoa näistä kaikista kappaleista, mutta se, että miten ne tulee ulos ne asiat mun suusta, niin se on sitten ihan eri asia. Mutta joka tapauksessa näihin musikaalisiin terveisiin on hyvä päättää tämän vuoden ensimmäinen video. Kiitos kun katsoit videon tänne ihan loppuun asti. Me nähdään seuraavalla videolla, joten ensi kertaan.